good evening, joskin minä aion puhua suomea tämän videon aikana. Hyvää iltaa ja tervetuloa PMDG 737, joskaan me emme katso tätä lentokonetta oikeastaan tämän näkymän ulkopuolella. Tai katsotaan nyt, kun se on hieno. Plonk. Tollanen se on. Qantas! Spirit of Australia. Sä tiedät. Mutta, kuten varmaan videon kuvauksestakin huomasitte, niin tämä on pikainen tai vähemmän pikainen katsaus siihen, miten ohjelmoidaan lentotietokone, koska se on usein semmoinen asia, että jos haluaa viedä lentosimulointinsa vähän pidemmälle, niin se on sellainen asia, jota halutaan tehdä. Ja oletan tässä, että te olette katsonut minun hienon lentosuunnitteluvideon. Ja me käytetään lentosuunnitelmaa, jota mä aion käyttää huomenna, kun simuloin lennon Pekingistä Shanghaihin, itse asiassa eri simulaattorissa ja eri tietokoneella. Mä ajattelin, että tehdään tämä tällä mahdollisimman tarkkaan mallinnetulla PMDG:n 737 lentotietokoneella, koska se on Boeingin lentotietokone on ehkä vähän helpompi käyttölogiikaltaan kuin useimmiten on Airbusit, ja se on semmoinen, että siitä saa hyvin käsityksen, että miten sitä tehdään. Mutta tosiaan kone on vasta startattu. Meillä on järjessä ton jo lainannut, se oli nopeeta. Me olemme ihan vaan, mä oon laittanut virrat vaan minimillään päälle. Mä en oo säätänyt mitään muuta, vaan me vaan ohjelmoimme tämän reitin. Ja kaikki informaatio, mitä siihen tarvii, näkyy BOOM! Tuosta, minkä saa tuolta Simbriefistä. Tää näyttää vähän erilaiselta riippuen, että minkälaisen tämän miksikä sitä sanotaan, toi OFP, eli OFP on joku flight plan, niin formaatin. Mulla se on se KLM, mä tykkään siitä kaikkein eniten, mutta siinä on tosin kaikki informaatio tossa. Tai lähes kaikki informaatio, mitä halutaan. Me näemme tuosta, että me olemme lentokentällä SBA. Joten laitetaan meidän reference airportiksi SBA. SBA. Ja meidän gate oli 211. Tai 221. Not in database. No niin käy joskus, kun nää on nää. Katsotaan, oliko se 221. Patronassa semmoinen Motin database, joo, se ei osaa näitä lentosimulaattorin gateja, sillä ei ole mitään väliä. Ja pääasia, että se tietää, millä lentokentällä me ollaan. Mennään kohtaan root. Meidän origin, se tarjoakin sitä jo. Automaattinen meidän origin on SBA. Runwaysta, mitä on, eikö tiedä tässä, 19. Sehän näkyi tuossa. Tuntuu, että destination on ZD. Joo. Ehkä en koeta lausua sitä. ZD. Koitin kuitenkin. Ja flight number näkyy siitä myös. Se on CA Air China, joskin no joo, liverit ei oikein, mutta se on no, liverit, eli siis noi lentokoneen paintit. 157. Sillä ei ole tietysti oikeasti siinä mitään väliä. Horautia meille ei ole, koska meillä ei ole tietokantaa sitten. Execute. Next page. Jotkut toimii vähän eri tavalla. Ja nyt! Ei kun itse asiassa ensin otetaan Departure and Arrival. Tuo SBA 19, jos katsotte juttua, niin ensimmäinen on LUD 61D,
Ja tomiformaattiset on aina noita sidejä, eli Standard Instrument Departure. Eli me otetaan meidän 19, se onkin jo selected, ja sitten se tarjoaa, että mitä näitä me halutaan käyttää, ja me oltiin LUD 61D. Meidän transition näköjään ei tarjoa mitään. Takaisin ulttiin. Tuladix, se lukeekin tuossa. Seuraava on V31, ja aina kun ne on ton formaattisia, niin ne on airwayta, eli siinä on monta reittipistettä samassa. Otetaan, me mennään tätä ilmatietä, mihin asti on YQG. Ja kolme kirjaimiset on aina vorreja. Elikkä... Okei, en tiedä. Ei, en ole kirjoittaa vuoro, kun piti kirjoittaa YQG. Q ja G. Seuraavaksi siinä lukee 2V568. Laitetaan se on kans Airway. 568. Se on aina via kohtaan tulee. Ja sit jos on vaan niin kun, että joku vaan navigaatiopiste, niin se voi laittaa suoraan tähän ja tänne ilmestyy vaan direct. Mutta me mennään tuommoista reittiä. DP on meidän seuraava tuli. Koska on nähnyt kaksi kirjaimista navigaatiopistettä. No, se on ihan oikein. Sitten on 2V568 jälleen kerran, okei? Okay. 2V568. Mä en tiedä, miksi me tullaan tosta tohon ja sitten jatketaan samaa, mutta saattaa olla, että se tekee jonkun mutkan, niin tämä. Word, invalid entry. What do you mean, invalid entry? Since when? Ehkä se haluaa, että me oltais... Tuosta DP ei ehkä oikein... Otetaan huomioon, että DP... Ja otetaan toi Abtub, mikä on siinä... Toi DP on vähän hämää. Mäkään en tosiaan ole ihan kaikessa. Otetaan toi Abtubiin, noin. Ja sit meillä on jo seuraava A. 593 593 se kelpaa. Sitten on BMB. Tää tekee huomattavasti helpommaksi nää airwayten käyttö, kun että jokainen navigaatiopiste, kun jos katsotte PAM katsotte tätä, niin täällä on ihan hirveästi ja nämä pitäisi kaikki kirjoittaa erikseen ja kauhia homma. Mut joo. Dong! Tosta näette paljon helpommin. Että VMBn jälkeen meillä on kaksois-V. Kaksois-V. 1, 6 ja 1. Älä nirsoile nyt, jonka jälkeen, josta me tullaan Sasaniin ulos. Long. Ja sitten meillä on taas samanformaattinen toi SAS12A. Ja kun ne on ton formaattisia, niin ne on sidejä tai starreja. Eli siinä on ensin kolme kirjainta sitten... tai neljä kirjainta, sitten on numeroita ja sitten on vielä kirjain. Niin ne on aina sidejä tai starreja, koska me ollaan tulossa johonkin, niin ne on varmastikin starreja, joten mennään taas Dep Arrival, eli Departure Arrival-sivulle, ja otetaan meidän Arrival on... se vähän vaihtelee koneesta, että pitääkö ensin valita se kiitotie ja sitten vasta star vai toisinpäin, joten se täytyy aina vähän... kokeilla näitä arrivaleita on muutama. Meillä on tulossa 17 leftille. Mä nyt en oo kattonut, että pitäisikö meidän olla Y vai Z, joten otetaan vaan, kun toi nyt on tossa tarjolla. Meidän transitiota meillä ei itse asiassa ole määritelty, joten se on fine. Ja SAS12A etitään next pageillä tosiaan. Etitään niitäkin ihan hirveästi.
12A long. Ja rautiin takaisin, mennään next page, niin nähdään silloin SAS 12A. Ja en tiedä mikä tämä on tuo tosas. Vielä tässä vaiheessa sitä root discontinuity, mutta tota, siirretään. Mikä takia meidän muuten on root discontinuity? Nyt katsotaan plönk tota. Eli mikä se on tosas? Tosas on se viimeinen ennen. Miten sit meidän itse asiassa pitäisi olla... Sitten toi direktiin... Ei. Toi direkti... Noin. Blank. Paitsi et siinä... Mennäs takaisin. Tää on justiinsa... Älkää ihmetelkö, jo sitäkin täytyy välillä vähän sekoilla. Noin. Root. Se tekee taas tuon. Tota mä en voi jostain syystä siirtää tohon. Tai joo. Sovitaan vaikka noin. Sitten activate ja execute. Blank. Meillä on active route ja se näyttää tolta. Ups. Tolta. Nyt jos me katsotaan, niin se on... Oho, väärä. Niin se on ohjelmoin. Tai se tulee näkyviin tonne. Tonne se on, nyt näyttää vähän huonolta, koska meillä on toi. Tai me osoitetaan just tasan väärään suuntaan, niin me ei nähdä sitä kauheasti. Mutta sitten mitä voi tehdä, voidaan siirtää tämä plan-moodiin. Voidaan zoomailla vähän sisäänpäin. Zoomailla paljonkin sisään. Voidaan mennä legsiin. Me voidaan stepata. Ja nyt, bong! Kun näette tämän valtavan listan. Nyt me voidaan tosta heti lähtökohtaisesti me voidaan steppailla se alusta loppuun ja katsoa, että nämä meidän navigaatiopisteet oikeesti vastaa sitä, mitä toi meidän täydellinen lentosuunnitelma sanoo. Ja kyllähän se aika pitkälti vastas. Sitten täältä Legsistä voi myöskin katsella meidän vertikaalisen ja muut navigaatiot, speed restrictionit ja muut. Ilmeisesti niitä ei kauheasti täällä ole, koska meillä on vaan, että okei, tossa täytyy olla above toi korkeus ja täällä pitää olla above toi korkeus ja noin. Mutta syy, miksi me ei nähdä korkeuksia ja nopeuksia, ei ole, tai tossa, niin on se, että BAM! Me ei olla ohjelmoitu kaikkea muuta, mitä tossa meillä on. Ja se tehdään... Se me tehdään painamalla oikeita nappeja. Mennään initreffiin. Meidän ground weightin saa yleensä painamalla tosta. Sitä ei tarvi itse selvittää. On näköjään... Ultimate Realism Machine. Katsotaan, ton ehkä saa zero fuel weight. Joo. Noin, niin sit se laskee tonne. Se on yleensä joko painat tai niin se antaa sen. Sit me nähdäänkin loput, mitä meidän täytyy tänne laittaa. Meidän FMC Reserve Fuel on 23420, eli se on 23,4 tonnia. Ja meidän cost index näkyy, se on M85, eli mennään täysiä, joten laitetaan 100. Koska se on se normaali. Ja sitten se suosittaa meille lentokorkeutta, mutta meidän lentosuunnitelma sanoi, että meidän lentokorkeus on... itse asiassa niin, koska tämä on tehty tämä lentosuunnitelma eri koneelle, niin se sanoi 41 000 jalkaa. Jostain syystä toi cruise alt on tässä rikki, se näyttää 1250. Mutta mä näen sen tuolta muualta, että mitä se tarkoittaa. On 4.10. Toi ilmeisesti tapahtuu vaan sen takia, koska se on niin... Me normaalisti siis me ei voida antaa 737 niin suurta, koska tää on tosiaan tehty 747 tää lentosuunnitelma, joten mä nyt laitan tän, mutta oikeesti laitettais se, mikä on tossa lentosuunnitelmassa. Eli FL, eli flight level, ja 350. Myös voi laittaa 35 000, mutta se on aina vähän, että miten noi... tykkää. Aina kun toi haluaa, että execute, niin laitetaan execute.
me saadaan Center of Gravity. Muut sellaiset menee Next Page. Ja okei, okay, ne on okei, okay, Using Reserve Fuel. Joo. Niin, koska meillä ei oo... Mä en oo tankannut meitä sen mukaisesti. Mä en oo nyt laittanut tätä ihan täysin, koska me katsotaan nyt vaan tätä. N1 Limit. Koska me ei olla... Me ollaan oikeet... Tai meillä ei oikeita koneita, niin normaalisti me direitataan meidän lähtö, elikkä meillä on jotain, niin kun, ei käytetä ihan täysiä voimia. Sillä säästetään bensaa, sillä säästetään moottoreita. Mutta koska tämä on simulaattori, sillä ei ole niin väliä, joten voi laikka laittaa direitin. Tai sitten voidaan, se mitä saadaan laskelmoiden, mä en itse asiassa osaa niitä laskelmia, on se, että sanotaan tälle koneelle, että oikeasti ulkona on 15 astetta lämmintä, niin on vaikka 45 astetta lämmintä. Se vähentää koneiden tehoa, että se tiputtaa sen 94%. Ja se on ihan fine. Take-offissa laitetaan meidän flapsit. Sovitaan, että meidän flapsit on 10. Muistaakseni 7.3. on semmoinen. Ja sitten se antaa meille V1, VR, V2. V1 on, eli se nopeus, mihin mennessä pitää päättää, että jos peruutetaan nousu, VR on, kun lähdetään vetämään tikkua taaksepäin, ja sitten V2 on se, kun lähdetään nousemaan. Yes. Center of Gravity me nähtiin tuossa meidän aikaisemmassa. Center of Gravity oli tuolla 19.1. Boom. Ja se antaa meille trimmin, joka me sitten voidaan säätää. Tuolla mä en tee sitä, koska me ei olla oikeasti lähdössä yhtään mikään. Next Pagessa on tällaisia, näitä voi antaa, mutta ne ei ole pakollisia. Simulaattorissa oikeassa elämässä tietysti kannattaa antaa tarvitaan. Mutta tota, noin on. Ja sitten meillä on periaatteessa lähtöön ohjelmoitu. Ja nyt meillä täällä Legsissä on myöskin tuo vertikaalinen lentosuunnitelma, eli nähdään. Täällä on meidän nopeudet ja meidän flight levelit ja tällaiset. Sitten me nähdään meidän climb-suunnitelma, meidän cruise-suunnitelma ja meidän descent-suunnitelma. Eli näin me ollaan ohjelmoitu meidän lentotietokone katsoen tietoja Simbriefistä ja myöskin se, mitä tämä lentotietokone itse laskelmoi meille. Ja periaatteessa me oltais sitten valmiita lähtemään reissuun. Voidaan laittaa takaisin map-moodi ja zoomailu vaikka vähän kauemmas, niin sitten tuolla näkyy noin meidän navigaatiopisteet ja miten mennään ja miten. Joten noin. Hyvin sellainen suurpiirteinen. Tämä on ehdottomasti simulaatioon ja tämä on tällaiseen, kun mä kuitenkin kevyt simuloin näitä asioita, niin niin ne, jotka haluaa operoida täysin realistisesti, niin tämä ei tietenkään ollut täysin realistinen ja hieno ja ihmeellinen lentotietokoneohjelmointi, mutta se on siihen pisteeseen, että me päästään paikasta A paikkaan B, me voidaan käyttää L-navia, eli horisontaalista navigaatiota, ja V-navia, eli vertikaalista navigaatiota. Ja nyt toi lentotietokone pitkälti ohjaa meidät paikasta A paikkaan B. Ja saadaan myöskin aika optimoitua reissua. Joten toivottavasti tästä oli jotain iloa. Jos ei ollut, niin no, ei maahan mitään. Itsepähän katsoit. Mutta joka tapauksessa kiitoksia tästä ja hyvää simulointia.